Hyvä päivä olla lomalla. Soruisit kuitenkin ostaa rautakaupasta nämä kattotuolit ja ruoteet ja kaivetaan jiirisahaisiin ja aletaan hommiin. Viime kerralla kärkäsin vielä tehdä tämmösen kattosapluuna. Niin ei tarvitse olla katolla arpoa, että menee kohille noi kattotuolit. Ja tästä voi nyt aika helposti selvittää tämän vaaditun kulman. Otetaan tänne tämä timpurin kolmio ja tuolta katsotaan nyt kulma. 44 astetta. Eli sitten 136 astetta nyt tämä kulma. Siitä koitetaan puolet, niin sitten saadaan, mihin kulmaan pitää sahata tosta, jos halutaan liittää noin suorassa yhteen. Ja sitten vastaavasti 90 astetta miinus se kulma, niin saadaan paljonko pitää tänne tukikappaleille leikata kulma. Ei tässä mitään jiirisahaa tarvita. Paljon nopeampi kuin sahailee vaan käsisirkkelillä, niin jiirisahassa loppuu sitten erän pituuskin tossa. Tässä on ekan kappaleen kohdalla vähän hitaampaa. Se tästä nopeutuu. Taas vedellään ruuveilla alustavasti kiinni ja naulataan sitten lopuksi. Kestää taas. Naulat nitkutusta. Mittasin väärällä tavalla tämän mun kulman täältä, niin eihän toi ollut lähelläkään toi oikeata kulmaa. Se oli 38 astetta tämä. No, tehdään uusiksi. Tässä varmaan tunnin tai puolitoista tuntia säästänyt, kun olisi vaan heti kaivannut tuo jiirisahan tuolta. Käsivarrella kun sahailee, niin ei se tarvitse heittää kuin asteen tai kaksi, niin pieleen menee noi kulmat. Tässä on tämmönen viritys, millä voi saada alle 30 asteen kulmia jiirisahalla. Eli tuohon aluksi sahataan esimerkiksi tuommoinen 45 asteen ohjurikappale. Ja sitten siitä 45 asteesta erotetaan se haluttu sahauskulma. Mulla se on nyt tässä 19 astetta. Ja tällä tavoin pystyy sitten sahaan näitä pienempiäkin kulmia. Tää ei ihan meinaa tää ohjuri tai tää kisko riittää tonne loppuun asti. Se ehkä just tässä riittää. Jos olisi vähänkään pienempi toi kulma vielä, niin sit se ei onnistuisi. Mutta tää nyt ehkä vielä onnistuu.
Hain ton mun runkonaulaimen avuksi, niin voi tässä samalla vedellä kattotuoleja naulailla tuohon kiinni samalla sitten kun lähtee tonne jatkaa näitä ruoteita. En taida muuten uskaltaa astua tonne. Ennen kuin niitä vetää vähän nauloilla kiinni, ettei vaan liuskahtaisi toi. Ei tää ylläkäillä onnistu. Täällä on ensimmäinen puolisko kattoruoteista laiteltu ja uskaltaa vähän hengättää. On naulattu noita kiinni, noita kattotuolejakin noihin. Mikä toi nyt on, runkokehikko. Niin uskaltaa vähän hengättää täällä. Nämä vähän aina jännän puoleisiin nämä kattohommat. Nyt kun vielä sataa vettä, niin hikoiluttaa. Jos nuo ruodelaudatukset nyt paikoillaan, niin sitten heitellään sinne vaan pellit katolle ja harjapelti. Saato kehiko sit vihdoin sateensuojaan. Siellä on kattopellit paikallaan ja toi harjapelti kans. Harjapelti on vähän vajaa, että noin metri nämä kattopalaset, niin niitä olisi voinut poimuttaa vielä yhden ulommaksi, mutta toi harjapelti oli tasan 2 metriä, niin se jää tuolta ehkä, tässä oli, jääkö se nyt 5 senttiä vajaaksi, niin mun pitää tommoset reunapellit sinne laittaa, niin kuin tuossa vajassakin on, niin sitten se menee ihan siististi noin reunatkin sitten. Tai ainakin se nyt on sateensuojassa. Tästä huomasin, että toi yksi tolppa on vähän liikahtanut, että se tossa kun häärännyt, niin mä oon varmaan nykässyt sitä jossain vaiheessa. Mä olin kyllä kattonut, että se oli suorassa, niin nyt kyllä huomaa, että on vähän kallellaan se. Ja ei enää mahas suoristua, kun se on naulattu kiinni, mutta pitäisi tonne muutenkin sahata tommoset kulmatuet vielä tänne ylös. Ja sitten en tiedä vielä
miten tämän verhoilu hoida, etteinkö sitten luonnonpuistoon jonkun verhoilu. Isoilla raoille tuulettuu hyviä. Lattian varmaan yrität jatkaa tällä mun näillä omilla laudoilla. Tässä mulla oli yksi tällainen ajatus, että tämän puun ja tuon puun väli, että paljonko noin voisi kestää painoa, että jos siihen alkaisi latoa noita hirsiä, mistä sitten tekisi sen saunan tässä joskus. Saunaa mä oon alustavan piirustuksen tehnyt ja siihen menisi noin 140 metriä puuta. Niin tää mitoitus ei toimi. ChatGPT:ltä kysyin, niin tää kestäisi noin 2 tonnia latoa tuohon hirsiin, mutta se 140 metriä painoisi 4 tonnia ainakin, niin ei kestä. Ja toisaalta sitten jos tähän 4 tonnia ja sitten laittaa tavaraa, niin sitten nämä kulmat kun luiskahtaa tuosta kivien päältä, niin sit siinä ollaankin. Ihmetellään, että mitä tehdään. Niin säästetään tämä nyt polttopuille ainoastaan. Semmonen.